Lämpimästi tervetuloa opiskelemaan osaa B, kemia ja materiaalit. Tässä osassa perehdymme materiaalien kemiaan ja mahdollisuuksiin ja sovelluksiin ja tuomme esille myös kestävään kehitykseen liittyviä asioita. Materiaalikemiaa, materiaalitieteitä, materiaalitekniikkaa opiskellaan useimmissa yliopistoissa Helsingin yliopiston lisäksi. Tämä sivusto on Helsingin yliopiston kemian osaston materiaalikemian tutkimusohjelman verkkosivuilta. Siinä kerrotaan, miten tutkimusohjelma kattaa sekä epäorgaanisen, orgaanisen, polymeeri- että rakennekemian tutkimukset, ja tutkimusaiheet sisältää kaikki näkökulmat perustutkimuksesta aina sovelluksiin asti. Osan 2 tavoitteena on syventää ymmärrystä materiaalikemian mahdollisuuksista ja innostua niiden opiskelusta ja opettamisesta. Miten materiaalikemia edistää kehitystä ja kehittää uusia ratkaisuja ja sovelluksia yhteiskuntaan? Miten YK:n kestävän kehityksen 17 tavoitetta on osana materiaalikemian tutkimusta ja sen mahdollisuuksia? Tähän kaikkeen johdattavat teitä huippuasiantuntijat 4 eri yliopistosta tai tutkimuslaitoksesta, ja lisäksi teillä on mahdollisuus syventyä lisää materiaalikansion kautta. Siellä muun muassa ALD-tutkimuksen pioneerin professori Markku Leskelän kiinnostava haastattelu. Siellä löytyy Tiede Ykköseltä sovelluksista oheismateriaalia, ja teille tulevat opettajat ja opettajat hyödyllistä konkreettista tietoa ja teoriaa nanoteknologiasta, hiilen nanomateriaalista ja ionisista nesteistä. Edelleen jatkamme osan 2 opiskelua oppimispäiväkirjan avulla. Erityisesti nämä 2 kysymystä on siellä teillä pohdittavana. Kannattaa myös tutustua muiden jakamiin vastauksiin ja oppia yhdessä. Toivomme teille oivaltamisen ja onnistumisen iloa materiaalikemian parissa. Hyvä tulevaisuus tehdään yhdessä.